meidän toisen blogin aiheena on kertoa meidän koulusta, IT Karloista, jossa meidän on tosi tarkoitus sitten opiskella tämä seuraavat tulevat kuukaudet. Täällähän on tällä hetkellä noin 4000 opiskelijaa ja aloja on aika monenmoista. Löytyy muun muassa kaupan alaa ja humanistisia aloja, on erilaisia insinöörialoja, jonka lisäksi on vielä tiede- ja tietotekniikka-aloja. Ja tämähän on todella iso kampus, missä me ollaan, eli tässä on kaikki nämä alat löytyy poikkeuksellisesti yhdestä kampuksesta. Ja rakennuksiahan täällä on tosi 7, eli täällä on aika helppo myös eksyä, ainakin ensimmäisenä päivinä. Täältä löytyy tästä päärakennuksesta, missä me tällä hetkellä ollaan, täältä löytyy kahvio. Täältä löytyy pari eri ravintolaa. Täällä on yksi kauppa ja yksi kioski, jonka lisäksi aivan mahtava juttu, täällä on pankki ja myös pankkiautomaatti. Eli tässä meidän takanahan näkyy sitten IT Karloon kirjasto, josta löytyy myös sitten ATK-tilat ja tiettyjä luokkahuoneita. Kirjasto on hyvin kätevä, koska sehän on auki maanantaista perjantaihin 9-10 ja sitten myös lauantaisin 9-5. Urheilu on tosi tärkeässä asemassa täällä monille opiskelijoille ja sen takia koulu onkin hyvin panostanut siihen. Tästä mun takaa löytyy muun muassa tämän koulun uusittu kuntosali, jonka lisäksi täältä löytyy myös pari liikuntasalia, jossa on erilaisia aktiviteetteja sitten. Alakerrasta löytyy myös opiskelijajärjestön tilat. Sinne voi mennä pelaamaan vaikka biljardia hyppytunneilla tai muuten vaan hengailemaan muiden opiskelijoiden kanssa. Täältä talosta löytyy myös terveydenhoitaja, joka tarvittaessa sitten voi tilata tänne lääkärin tai esimerkiksi fysioterapeutin, jos on tarvetta. Blogin aiheena on kertoa meidän koulusta, IT Karloosta.